pitkään vuoropuhelu Pia Pukin kanssa. Ehkä saattaa kysyä, tuliko maaleja, ei tullut selvää. Eli kyllähän kuitenkin Teemu Pukkia mitataan myös maaleilla, niin ei ole tähän asti tullut. Riku Riski on pääsemässä läpi ajoin. Siinä on sitä paikka iskeä tasoitus ja Riski iskee 1-1. Lisäajan toinen minuutti aivan juuri täyttymässä. Ja Suomi nousee näin 1-1. Riku Riski maajoukkueuransa toisella osumalla. Ja näin Suomi sitten nousee kun nouseekin tasoihin. Ja onhan se tavallaan tässä ollut mahdollisuus jo pitkään. Ja tästä se lähtee. Roma Jeremenko aivan maaginen syöttö jälleen kerran. Nyt oli taas se. Upeita, Suomi nousee lisäajalla tasoihin. Kolmen ylimmän pelaajan yhteistyö. Tulee pitkä syöttö. Kasper Hämäläinen malttaa tässä näin selkämaali, kun tiputtaa Jere Menkolle, meidän joukkojen parhaalle syöttäjälle. Ja samaan aikaan Riku Riski räjähtävä juoksu pystyy tyhjän tilaan. Sinne loistava pallo. Ja nyt oli maalintekijä maali.